Yksi harjoitus. Illalla ei yhtään! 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 No niin, nyt varmasti aikuisetkin osaa. Nyt laitetaan tausta päälle ja mennään keinumalla. Osaatko keinumalla mennä? Vähän voisitte keinua siinä mukaan. No niin, nyt lähtee kapoon. Saa aamulla vaan sitten. Parhaan päivän aamuna kyllä väsytä. Nukkumaan mennessä. Ei yhtään! Parhaan päivän aamuna kyllä väsytä. Mutta illalla ei yhtään. Totta kai ajoissa nukkumaan, eikö niin? Joo. Meillä aina laitetaan, vai mitä? Joo. Hampaat harjataan? Joo. Sitten nukkumaan? Joo. Aina ajoissa laitetaan, eikö niin? Joo. Mut silti tarhan päivän aamuna kyllä väsytään. Nukkumaan mennessä. Ei yhtään. Tarhan päivän aamuna kyllä väsytään. Mutta illalla. Hei, muista tänä iltana, eikö niin? Joo! Sänkyy mennä ajoissa. Pistä silmät kiinni. Joo! Kaikki tekee niin. Joo! Muistahan nyt tänä iltana. Joo! Mut silti työpäivän aamuna isiä väsyttää. Nukkumaan mennessä. Ei yhtään! Työpäivän aamuna isiä väsyttää. Mutta illalla ei yhtään! Totta kai ajoissa nukkumaan, eikö niin? Joo! Me niillä aina laitetaan. Joo! Hampaat harjataan. Joo! Sitten nukkumaan! Joo! Aina ajoissa laitetaan. Joo! Mutta silti työpäivän aamuna loman jälkeen äitiä väsyttää. Joo! Nukkumaan mennessä. Työpäivän aamuna äitiä väsyttää, mutta illalla ei yhtään! Ja koulupäivän aamuna kyllä väsyttää, nukkumaan mennessä ei yhtään! Koulupäivän aamuna kyllä väsyttää, mutta illalla ei yhtään! Illalla ei yhtään! Ja illalla. Aivan huippuja porukka. Antakaa lapsille valtavat aplodit. Nyt kyllä oli aivan huikea. Oli aivan mahtavaa. Nyt kyllä oli huikea keikkavideo. Tämä on vuoden keikkavideo. Tampereelta otettu. Pressakatin.fi, sieltä saatte sen.